hän on syntyisin Savitaipaleelta. Mutta asunut sitten Lemillä 7 vai 8 vuotta elämästä ja sitten asunut Mikkelissä ja Järvenpäässä ja nyt sitten Kouvolassa. Joo. Me on ollut aina innostunut musiikista ja me oon halunnut kyllä laulajaksi. Mut kitaraa me on ruvennut soittaa varmaan vasta siinä 13-vuotiaan. Ja sitten siinä on mennyt aika pitkään ennen kuin me on uskaltanut yksin lähteä keikoille soittaa kitaraa. Et se on ollut aika iso kynnys. No yleensä mun lähtee niinku silleen, että mä istun kitaran kanssa ja mä rupean kokeilemaan jotain juttuja ja sit rupeaa tulee joku kiva melodia ja sit mä rupean vasta sen jälkeen niinku rakentaa sanoja siihen päälle. Mut se ei yleensä sit ole vaikea prosessi, että mun kuitenkin se sanojen kirjoittaminen on sit sen verran niinku kirjoittelen paljon runoa ja kaikkea, niin et sit se on jotenkin musta vaan helpompi kasata sen melodian päälle sit ne sanat. Et se melodia on musta tärkeämpi kuin ne sanat. Suuret tavoitteet. Me haluaisin totta kai tehdä keikkaa ja totta kai haluaisin tehdä levyä ja kyllä me niin haluaisin tehdä solo-uraa ihan. Et se on kyllä ihan unelma. Et kyllä me musiikki haluaisin tehdä niin kuin kaikilla aloilla, mutta sitten kyllä se solo-juttukin on silleen niin tärkeä, että olen sitä aina halunnut. Et tavoitteet on kyllä korkeat. Tarkoitus saadaan nyt ainakin se EP ulos jossain vaiheessa, että tavallaan niin kuin omakustanteena on tehty sitä. Tässä jo muutama kuukausi, mutta tullut vähän mutkia matkaa, mutta se olisi tarkoitus saada ulos ja sitten bändin kanssa pitäisi jatkaa vielä hommia. Silleen, että kyllä tässä koko ajan porsku jotain eteenpäin. Se oli semmoinen ralli.